Huuhtele herneet kylmällä vedellä. Liota herneitä yön yli isossa kattilassa noin 5 litraa, jossa on vettä 1,25 litraa. Laita kattila jääkaappiin. Nosta kattila hellalle. Lisää vesi 1,5 litraa. Kuumenna ja keitä 5 minuuttia. Kuori vaahto pois keiton pinnalta ruokalusikalla. Kuori ja hienonna sipuli. Lisää suola ja hienonnettu sipuli. Keitä miedolla lämmöllä 1 tunti 30 minuuttia. Pese ja kuori porkkanat ja palsternakka. Leikkaa pieniksi kuutioiksi. Lisää porkkana ja palsternakka kuutiot keittoon. Sekoita. Keitä 30 minuuttia. Lisää sinappi, meirami ja mustapippurirouhe. Sekoita.